Tämä on tarina Oulun kaupungista, joka päätti lähteä hakemaan vuoden 2026 Euroopan kulttuuripääkaupungiksi. Hakemusta valmisteltiin yli 4 vuotta. Valmistelu saavutti ennennäkemättömät mittasuhteet, se nosti luovuuden uudelle tasolle ja sulatti kovan teknologiakaupungin sydämen. Siinäkö se niin, sitten on? Siinä se on, nyt mennään. Lähdetään. Wow. Siinä. Olisiko se tässä? Joo, on se kyllä kaunis. Ei ole kyllä varmaan noin kaunista hakemuskirjaa ikinä tehty. Ei. Eiköhän me ruveta lähtemään. Ajetaanko me kaikkien 32 kunnan kautta ja tavataan porukat vilkuttelemassa siellä? Kyllä kai meidän kannattaa ajaa. Onhan tämä niin huikea juttu, että näin monta kuntaa on lähtenyt meidän mukaan tähän. Että saadaan kaikki vilkuttaa tälle retkelle. Ei olisi 4 vuotta sitten uskonut, kun ruvettiin kaupungintalolla tätä puuhaamaan, että kirjastoautolla ollaan nyt viemässä hakemusta Helsinkiin. No ei todella, ja onhan täällä ihan huikea matka. Ajattele, kuinka paljon meillä on tekijöitä ja kulttuuriväkeä ollut mukana rakentamassa tätä meidän hakemusta. Olo on kyllä todella tyytyväinen tässä kohtaa. Jos tällä ei tule voitto kotiin, niin ei sitten millään. No pakkohan se on tulla. Aika erikoinen tämä sun reittivalinta. Näyttää vähän siltä, että tehdään kunniakierrosta täällä ympäri Oulua. Sitä mä en ole sulle paljastanut, mutta mullahan ei ole siis suuntavaistoa lainkaan. Mutta mä nyt ajattelin, että tämmöinen kunniakierros tässä Oulussa olisi vielä paikalla. Joo, ja kyllähän tämä nyt näyttää olevan ihmisiä kadun varrella vilkuttelemassa ja katsomassa, että mihin ihmeeseen se kulttuurijohtaja Tosi kiva, kun noin paljon päiväkotilaisia on vilkuttamassa meidän matkan varrella. Ei se varmaankaan sattuma, siis meillähän on ollut lapset mukana 3-vuotiaasta lähtien suunnittelemassa tätä ohjelmaa. Ja Rotia sanoo, että Oulu on lastenkulttuurin pääkaupunki. No, he ovat niitä tulevaisuuden oululaisia, eli heillehän me myös tätä tehdään. Niin, ja sieltähän se koko homma lähti liikenteeseen silloin 2017, kun kysyttiin lapsilta ja nuorilta Oulussa, että mikä se heidän unelmiensa Oulu on sitten vuonna 2026. Oulun matkaan lähti 32 pohjoisen Suomen kuntaa, 10 eurooppalaisia kaupunkeja, taiteilijoita ja kulttuurilaitoksia. Pohjoinen intohimo on ollut hakemuksen käyttövoima, joka on hionut vastakohtien voimat ainutkertaiseksi tarinaksi. Tässä tämä nyt on. Nyt se on jätetty. Joo, eiköhän tällä piirretä pohjoinen Suomi Euroopan kartalle. Mennään eka Onnelilla kuitenkin käymään kotona. Joo, näin tehdään. Tämä on tarina kulttuuri-ilmaston muutoksesta, joka on jo alkanut. Myös sinä voit olla osa tätä tarinaa. Tämä tarina on tosi.